Sähköauto-uutisista terve. Ford on just julkistanut uuden Ford Capri-sähköauton. Tästä on jo huhuttu jonkun aikaa ja Ford tekee nyt sitten tälle Capri-nimelle saman kuin se teki Mustangille. Eli tämä Ford Mustang ja kuten Caprikin ovat niin kuin polttomoottoriautoissa aina olleet tämmöisiä kaksovisia coupe-autoja. No, Mustangista myös löytyy avoversioita ja vähän porrasperäisempiä versioita, mutta joka tapauksessa Capri on aina ollut vähän tämmöinen coupe-mallinen, vähän sporttisempi kaksovinen auto. Mutta nyt sitten tämä uusi sähköinen Capri on vähän niin kuin toi sähköinen Mustangikin, neliovinen tämmöinen crossover hybridi SUVi. Eli se on sitten vähän niin kuin ID.5 on ID.4, eli tähän perustuu samalle alustalle kuin ID.4 ja ID.5. Eli tämä on nyt sitten sitä Ford Exploreria vähän linjakkaampi versio. Eli lähdetään katsomaan, miltä se näyttää. Mä en ole itsekään vielä tähän ehtinyt perehtyä yhtään, koska tämä on juuri muutama minuutti sitten julkistettu virallisesti. Ja Fordin Suomen sivulta ei tätä vielä löydy, mutta nyt ollaan Fordin Englannin tai Iso-Britannian sivulla. Ja täältä se nyt sitten näyttää. En osaa sanoa, en ole niin muotoiluasiantuntija, että osaisin sanoa, että onko tuossa mitään samaa kuin siinä vanhassa Caprissa. Pitäisi kysyä työmieheltä, joka on Capri-miehiä, että onko tässä, tunnistaako tästä muotokielestä jotain samaa, mutta itse en kyllä oikein löydä mitään samaa ulkonäössä tästä autosta. Vähän niin kuin Mustangissakin, niin vaikea siitä on ehkä löytää niitä yhteneväisyyksiä. Sitten sieltä hinnat lähtee 42 000 punnasta ja niitä voi tilata sitten tämän vuoden loppupuolella. Tuolla Briteissä löytyy tämmöinen halpisversio 55 kilowattitunnin akulla. En tiedä tuleeko Suomeen. Tekniset tiedot vaikuttaisi ihan samoilta. Täällä on nyt valitettavasti maileissa nämä tiedot, koska brittisivustosta puhutaan, mutta 0-100 on 6,4 sekuntia ja toimintamatka on nyt sitten se 600 kilometrin luokkaa. Ja pikalataus 10-80 taitaa olla 26 minuuttia. Eli coupe crossover, niin kuin mainitsin. Eli tämä Capri Select on nyt sitten tämä hinnat alkaen malli ja sitten Capri Premium, tämä arvokkaampi malli. Täältä se nyt sitten näyttää, niin kuin tuossa nyt sitten nähtiin. Homeakeltainen väri kyllä ainakin, että se näyttää kuvissa hienolta. Toivottavasti olisi myyvä väri myöskin, koska huomasin, että EX30 niillä videoilla näytti keltaisena erittäin hyvältä. Täällä on nyt sitten nämä värivaihtoehdot, valkoinen, musta. Rapid Red, sekin on aika kivan näköinen. Noin. Sisustasta sitten 14,6-tuumainen näyttö tuossa keskellä. Sporttipenkit. Ja sisusta tämmöistä ambient-valaisua löytyy. 572 litraa takakonttitilaa. Se on aika hyvän kokoinen kontti. Taustiedoista ei tarvitse katsella täällä. Mutta tässä nyt sitten vähän näitä näin. Onko nämä nyt sitten kaikki vertaillaan näitä? RVD on siellä all wheel drive. Eli 77 kilowattituntinen akku kaikissa, ainakin näissä Briteissä. Mä katsoin Suomessa tätä Exploreria, niin siinä jostain syystä on tuossa nelivetosessa ilmoitettu, että akku olisi 79 kilowattituntia. Että menee ja tiedä, onko tässä sittenkin käytetty nelivetomallissa eri akkua, koska akkukapasiteetti on 77 kilowattituntia. Taas
20-tuumaiset renkaat, edullisemmassa mallissa 19-tuumaiset. Tässä muuta tietoa täältä löytyy. Toimintamatkat samat tietenkin kuin tuossa Explorerissa. Pikalatausnopeus 10–80% toi vajaa puoli tuntia. Nelivetosessa teho toi 340, kuten Explorerissakin, ja sitten näissä takavetosissa 286 heppaa tai 210 kilowattia. Ja sitten toi pikalatausnopeus, ihan niin kuin Explorerissakin, takavetomalleissa 135 kilowattia ja maksimipikalatauusnopeus tai teho siis. Ja sitten, no tossa itse asiassa on se sama, ihan sama kuin Explorerissa, eli tälle on 79 kilowattituntia on tuossa nelivetosessa akkukapasiteetti ja siinä on parempi pikalatausteho. Takuu 3 vuotta. Näin poispäin. Vääntö nelivetos 679 niittometriä ja noissa takavetosissa 545 niittometriä. Kaikki näyttäisi ihan samalta. Ihan samalta kuin tossa. Katsotaan sitten, onko tiloissa eroa. Tässä on nyt Explorer EV:n. Eli pääntila ykkösrivillä 1008 mm, 1008 mm. Takapenkillä 972 mm pääntilaa. Täällä 975 eli 3 milliä on lähtenyt takapenkillä pääntilaa. Ja sitten shoulder room eli hartiatila 1420, 1460 eli vähän kapeampi se on. 4 senttiä kapeampi tuolla etupenkillä. Jalkatila kakkosrivillä 916 milliä. Näissä on sitten, täällä ei mainittukaan sitä. Pituus 4634 millimetriä. Joo, se on vähän pidempi auto, katos vaan. Se on 20 senttiä pidempi. Leveys 1872. Täsmälleen sama leveys. Korkeus 1,6 metriä Explorerissa. Tässäkin on 4 milliä matalampi. Kääntöympyrä 10,8 metriä. Täällä on vähän lyhyempi, niin sen luulisi olevan vähän kääntyvän. Ihan täsmälleen identtiset nämä ei ole. Tavaratila tässä Explorerissa kattoon asti kuormattuna 536 litraa. Tässä 567, jonkun verran enemmän tavaratilaa ja sitten 1510 takarivi on käännetty, että pikkasen enemmän, mutta toki se on vähän isompi auto. Näin. Eli paino 2100 suurin piirtein. Taas. No, ei siinäkään isoja eroja ole. Näin, eli Ford Capri on siis vähän niin kuin Ford ID5, että se on tuosta Explorer EV:stä tämmönen kupee-mallinen runko tai kori ja sitten pikkasen pidempi, että vähän enemmän tavaratilaa saa siinä ja linjakkaamman ulkomuodon, mutta teknisesti hyvinkin pitkälti sama auto. Minkälaiset fiilikset? Tätä pitää varmaan sitten Pöömieheltä kanssa kysyä, että minkälaiset fiilikset Capri jätti, mutta mun mielestä tämä on aika tämmönen perus amerikkalaisittain tai englannittain cookie cutter, eli tämmönen piparimuotti auto, että on vaan piipastu perästä vähän linjakkaamman muotoinen ja otettu käyttöön tämä vanha nimi. Se varmasti herättää keskustelua, tämä vanhan nimen käyttö, mutta Ford omistaa tietenkin sen nimen ja he saa vähän niin kuin aivan kuten Mustanginkin, joten he saa sille tehdä kyllä ihan mitä itse haluavat, mutta varmasti herättää mielipiteitä kyllä tämän vanhan nimen käyttäminen. Tämmöiset vielä tähän päivään. Kiitos, että katselit videon. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilaaja ja nähdään jälleen pian.
Moikka!